Helsingin venemessut on yksi parhaimmista paikoista, kun me halutaan katsoa mahdollisimman paljon erilaisia veneitä. Uiva on toinen tapahtuma, missä kannattaa käydä, jos heittoveneet ja varsinkin kalastusveneet kiinnostaa, mutta Helsingin venemessut on iso. Eli totta kai täältä löytyy myös huviveneet, täältä löytyy jahdit, täältä löytyy perinteiset pienemmän luokan veneet, mutta erityisesti täältä löytyy ne kalastusveneet. Ja se, mistä mä tykkään, on se, että täällä on pääsääntöisesti kaikki kotimaiset toimittajat paikalla, mutta sen lisäksi niin täällä on myös ulkomaalaisia toimittajia. Eli puhutaan nyt vaikka Alvasta, Visionista, täällä on Finvallia, Kimple ja niin poispäin. Mutta se, mikä mua niin kuin silmiin pistää näissä asioissa, että me ollaan vieläkin suomalaisissa veneissä vielä semmoisessa vähän siinä siirtymävenekulttuurissa, eli ei ole ihan menty täysin siihen kalastusveneeseen, vaikka niin kuin todella hyviä uusia veneitä ja aihioita on tullutkin paljon. Mutta se, että me voidaan katsomaan vaikka nyt näitä jenkkityylisiä veneitä, vaikka moni tehdäänkin Baltian maissa, niin jos otetaan vaikka ja puhutaan jenkkityylisistä veneistä, me yleensä puhutaan matotetuista trakkeri- tai lundityyppisistä veneistä, missä on siis heittotasot edessä ja takana. Pääsääntöisesti ne on matotettuja veneitä. Ja siellä on paljon niin sanotusti lokeroita, mihin voidaan säilyä sitä tavaraa. Siellä on vapalaatikot, siellä on sumput, siellä on tilaa heittokalastaa. Suomalaiset veneet on useasti semmoinen, että me ajatellaan sitä asiaa niin, että me halutaan tehdä monipuolisesti kaikkea. Eli me halutaan mahdollisesti heittokalastaa, mutta sen lisäksi me halutaan vaikka uistella. Me halutaan, sanotaanko näin, että siirtyy satamasta mökille. Me halutaan vähän huviveneillä ja me halutaan vähän retkeillä. Mutta mun mielestä nämä mikään ei sinänsä poista toisiinsa, koska ihan yhtä lailla me pystytään näillä jenkkityyppisilläkin veneillä niin uistelee halutessamme, vaikka ne onkin matalalaitaisia veneitä. Me pystytään käydä meritaimen kalassa, vaikka alkon korkeus saattaa olla sen kokoinen, että halutaan mennä sinne perinteisillä suomalaisilla syvillä V-keulaisilla veneillä. Mutta totta kai ne painopisteet on hiukan eri suunnassa, eli jos me halutaan jenkkityyppistä venettä, niin me on useasti vähän erityyppinen se vene kuin jos me halutaan perinteisempää suomivenettä. Mutta se, mistä mä olen todella iloinen, on kuitenkin se, että Suomi-veneet menee eteenpäin ja tulee lähemmäksi sitä jenkkityyppistä venettä, jolla me saadaan myös niitä heittokalastajan mukavuuksia. Ja kun me puhutaan niitä heittokalastajan mukavuuksista, niin niinkin yksinkertainen asia kuin sumppu. Me ollaan täällä venemessulla puhuttu paljon erilaisten ihmisten kanssa, eri käyttäjäkuntien kanssa, venetoimittajien, valmistajien kanssa. Ja vieläkin on käsitys vähän sen mukainen, että sumppua ei tarvita. Mutta siis mä oon taas täysin päinvastainen siinä ajatusmaailmassa. Mä menen ahventa tai kuhakalastaa, niin mä haluan, että se sumppu on sen takia, että ne kalat, mitkä mä saan sen päivän alussa, niin pysyis siellä sumpussa kunnossa. Esimerkiksi yksinkertaisesti vaikka sen asian takia, että jos mä en haluakaan niitä kaloja, mä voin mennä päästää pois. Mä en kannata sitä, että kaikki mahdolliset kalat täytyy tappaa. Mutta se on myös niin kuin ruokapoliittinen asia, jos tälleen voi sanoa. Mä en myöskään halua verestää ja jättää edes mihinkään kylmälaatikkoon sitä kalaa killumaan koko päiväksi, saatika mihinkään voipussiin tai mihinkään lämpimään. Eli se pitää pystyä se kala säilymään joko oikein pitämään hengissä, tai sitten tässä tapauksessa mä laskisin sen takaisin. No nyt jos me lähdetään siitä, niin että me kalastetaan kaloja ruuaksemme vaan iltapäivästä illalla, niin se menee jo vähän senkin puolelle, että onko se enää sitten ehkä niin kuin kalastamista, sitten se on jo hupia enemmänkin niiden kalojen kustannuksella. Se sumppu helpottaa. Se helpottaa tosi paljon sitä toimimista siellä veneessä ja sen kalastuksen ohessa. Ja mä todellakin toivoisin, että jokainen venevalmistaja niin pystyisi nykyään tuomaan sen mahdollisuuden siihen sumppuun. Sen ei tarvitse olla kovin iso. Sen verran, että sinne saadaan se 50 ahventa, 2-3 kuhaa, niin se useasti jo riittää. Tietysti mitä isompi sumppu, niin se aiheuttaa, tekee myös sen, että me pystytään vaikka hauet elvyttämään siellä, mikä on iso asia. Jos me saadaan isompi hauki lämpimän veden aikaan, niin se, että se varmasti selvii hengissä, koska me halutaan kuitenkin pääsääntöisesti päästä ne takaisin, niin se sumppu auttaa todella paljon siinä asiassa. Toinen asia, mikä heittokalastajana niin mä arvostan erittäin paljon, niin on se, että noissa veneissä olisi vapalaatikot. Ja se oikeastaan se yksinkertainen syy on se, että mä itse haluan säilyttää tietyt vavat aina veneessä.
mulla voi olla se ajatus, että se on varavapoja, tai sitten ne, että mä tiedän, että mulla on aina vaikka jikivavat siellä veneessä. Jos mä satun lähteä heittämään haukea, niin mä voin vaan ottaa kotota sitten haukkivavat mukaan. Mutta se, että mulla aina pitää pystyä olemaan varma siitä, että mulla on siellä vapoja. Myös senkin takia, että jos nyt esimerkiksi joku vapa katkee, niin mä tiedän, että mulla on varavapa siellä mukana. Mutta se on myös se, että mä useasti pidän vapoja niin kuin pois siitä heittotasolta tai pulpeteen läheisyydestä, eli ne on siellä suojassa. Ja silloin kun ne on myös siellä vapalaatikossa, niin silloin se tarkoittaa sitä, niin, että ne vavat on myös suojassa pölyltä, vedeltä, lialta. Kolmas asia, mitä mä oon täällä yrittänyt mahdollisimman monelle venevalmistajalle sanoa, on se, että mä toivoisin, että Suomi-veneisiin edes 1-2 malliin tulisi mahdollisuus hankkia matto. Eli venematto, auki harjattu venematto, se on erittäin mukava materiaali jalan alla. Se on mukava, jos istuu, jos ollaan vaikka polviltaan, niin kuin mullakin esimerkiksi on useasti nuorimmainen mukana. Osan ajasta hän kalastaa, osan ajasta hän lötköttelee. Se on huomattavasti miellyttävämpi materiaali kuin vaikka turkkilevy tai mikä tahansa semmoinen vinyylipinta tai saatika kova muovi. Mutta se tekee siitä veneestä myös arvokkaamman. Eli venematto, niin se tekee tyylikkään, se tekee viimeistelyn siitä veneestä ja sieltä tulee paljon paremmin niin kuin arvokas luukki sille veneelle. Ja sitten totta kai niin, moni kun ajattelee sitä, niin että voiko sitä venemattoa käyttää nyt vaikka kalojen kanssa tai likaantuuko se, niin venematon samalla tavalla kuin terassimaton yksi parhaimpia puolia on se, että ne puhdistuu nopeammin. Sä voit puhdistaa se painepesurilla ja sä voit puhdistaa se ihan normaalisti imuroimalla. Eli se materiaali on sellaista, että se hylkii likaa ja se hylkii kosteutta siinä määrin, että se saadaan myös helposti kuivaksi, helposti puhtaaksi. Säilytystilat. Mä en voi liikaa korostaa säilytystilojen tarpeellisuutta. Eli jos ajatellaan vaikka sitä, että ollaan monipuolisia heittokalastajia. Mä saatan käydä yhtenä päivänä jigaamassa, toisena päivänä mä saatan käydä kalastamassa kuhuja tai haukia välivedestä. Mä saatan käydä heittää meritaimenta kolmantena päivänä. Mulla on helposti niin useinlaisia tavaroita siellä veneessä, mitkä ei liity millään tavalla sen päivän juttuun. Esimerkiksi se, että siellä on vieherasioita, joista yhdessä on meritaimenviehet ja toisessa on haukiviehet ja kolmannessa on jigejä. Tai että mulla on tarvikkeita siellä veneessä aina. Mä oon pitänyt huolen siitä, että mulla on erilaisia jigipäitä tai koukkuja tai mulla on siellä leikareita, perukkeita, mitä ikinä tahansa onkaan. Ja se, että ne pyörii erillisissä irtonaisissa kasseissa lattialla, niin se ei ole enää nykypäivää. Eli mä tarviin sinne niitä säilytyslaatikkoja. Se on yksi tärkeimmistä asioista. Silloin kun se säilytyslaatikko on siinä veneessä, niin mun on helppo laittaa sinne ne tietyt tavarat, mitkä kulkee aina mukana. Mä voin laittaa johonkin laatikkoon esimerkiksi kuivat vaatteet tai sadevaatteet. Mä voin pitää tietyssä laatikossa eväät, mulla on aina juotavaa siellä mukana. Mun saattaa olla vaikka ylimääräisiä näyttöjä, mitä mä en just sinä päivänä käytä, niin on siellä laatikossa. Enää se, että sulla on kassi ja se pyörii jossain siellä lattialla, niin se ei ole tätä päivää. Eli me tarvitaan säilytyslaatikoita. Me tarvitaan säilytyslaatikoita myös sen takia, että ne pysyy puhtaana, ne pysyy kuivana. Eli kaikki säilytyslaatikot tulisi olla sellaisia, että vaikka sataa kaatamalla vettä, niin laatikon sisälle ei mene vettä. Ja sen takia nämä irrotettavat heittotasot on useasti vähän semmoinen kompromissi. Se ei mun mielestä ole oikein hyvä asia, koska se johtuu siitä, niin että sulla ei periaatteessa ole sen takia siellä laatikkoja, koska se heittotaso on irrotettava. Ja nyt jos ajatellaan silleen, että sä laitat niitä kasseja lattialle, niin ne on aivan varmasti niin litimärkiä silloin, kun sataa vettä. Veneessä liikkuu vettä lattialla aina silloin, kun sataa vettä, jolloin ne kassitkin on märkiä. Sä voit sinne laittaa omia laatikoita, vesitiiviissä, iskukestäviä, pakkasen kestäviä laatikoita, mutta onko se oikeastaan sen idea? Onko se juttu, minkä takia sä ostat vaikka 30 tonnin veneen, että sä voit käydä ostamassa sinne muovisia laatikoita? Ja ne laatikostot on todella helppo tehdä, kun ne tehdään vaikka sinne heittotasoon. Ja sen takia mä suosittelen, että hyvin harva, sanotaan sille, että jos me ostetaan kalastusvenettä, niin hyvin harva kalastaja nykypäivänä niin pelkää sitä heittotasoa. Se, että sulla nousee pari askelta korkeammalle, niin se ei todellakaan ole semmoinen asia, että se
mitä mä sanoisin, se olisi niin kuin peloke, että sitä vedettä ei myytäisi päinvastoin. Se, että sulla tulee vähän korkeampi heittotaso eteen ja vaikka taakse ja sen alla on sulle vesitiivitä laatikoita, niin se on semmoinen piirre, mitä oikeastaan mun mielestä nykypäiväisessä heittokalastusveneessä täytyisi olla. Mä en suosittele sitä erillisiä heittotasoja, mitkä saa irti ja kastit menee niiden alle. Seuraava tosi oleellinen asia on keulamoottori. Se alkaa olla heittokalastusveneessä melkein niin kuin tärkeimpiä lisävarusteita, mitä voi saada. Ja me tehdään todella paljon sivuasennuslevyllisiä keulakoneasennuksia, eli me pyritään saamaan se keulapiikki auki. Me ei haluta sitä niin, että se keulapiikki estetään sillä tavalla, että siitä ei pääse kulkemaan. On tosi tärkeää, että se keulapiikki saadaan niin sanotusti pidettyä auki. Se on turvallisuusasia ja se on käytännöllisyysasia, eli jos me ohjataan vaikka vene laituriin nokkaa edellä, niin kyllä meidän pitää päästä siitä keulasta kulkemaan pois ja sisään, nostamaan tavarat ja näin poispäin. Jos se keulamoottori on siinä suoraan nokan edessä, niin se aiheuttaa vaan meille nilkkarallit, kun me yritetään päästä hyppäämään sen yli. Se on vaarallinen asia. Sen takia mä en suosittele koskaan jenkkityyppisiä keulakoneen ratkaisuja, jossa keulakone tulee keulan suoraan yli ja se rikiputki käytännössä halkaisee sen veneen keulan. Eli tämmöiset perinteiset rosteri-sivuasennuslevyt, jotka ei oikeasti ole sivuasennuslevyjä, vaan keulanokkalevyjä, niin ne ei ole oikeita, vaan se sivuasennuslevy pitää olla semmoinen, että se keulamoottori oikeasti tulee sinne sivulle ja me saadaan se keulapiikki vapaaksi. Sen lisäksi, kun me laitetaan se keulamoottorin lepoasentoon, niin se on veneen laidan myötäisesti, koska me ei haluta, että se vie sieltä veneen sisältä tilaa pois. Siinä ei mitään järkeä, että keulamoottorin 60-tuumainen rikiputki tulee vaikka veneen heittotason sisälle ja aina kun me kalastetaan, me joudutaan väistelemään sitä rikiputkea, jos ei me käytetä keulakonetta. Siinä ei ole mitään järkeä, sen takia se on oltava sillä tavalla, että se on poissa tieltä, se on mahdollisimman paljon sivulla, mielellään jopa mahdollisten kaiteiden ulkopuolella. Koska keulamoottorille sillä ei myöskään mitään merkitystä, että onko se nyt suoraan keulapiikissä vai onko se 2-30 senttiä keulapiikin reunassa. Ja siitä me päästäänkin seuraavaan asiaan, että me tarvitaan, jos me halutaan vaikka tuoda isompia akkuja lähemmäksi veneen keskiosaa, esimerkiksi nyt puhutaan 100, 200 tai jopa 300 amperista litiumiakuista, niin meillä pitää olla putkitukset sieltä keulasta sinne keskelle, jotta me saadaan 16 tai 21 millineliöiset kaapelit vietyä keulapiikistä nyt tuonne keskelle sinne pulpetin tasolle. Ja sen lisäksi, kun me laitetaan niitä keulakoneen kaapeleita sinne, niin me myös tarvitaan putkitukset sen takia, että me saadaan vietyä sieltä keulapiikistä ethernet-kaapelit ja näytönomat virtajohdot niin keskipulpettille mielellään mahdollisimman pitkälle, mutta keskipulpetille asti vähintään. Ja nyt jos meillä on semmoinen tilanne, että me laitetaan keulamoottorin virtakaapelit, laitetaan kulkee keulasta sinne pulpeteille, niin me ei voida laittaa ethernet-piuhaa, eli tiedonsiirtokaapelia samaan putkeen, koska se aiheuttaa helposti häiriötä. Meillä pitäisi vähintään keulasta tulla keskelle 3 kaapeliputkea, eli siellä oli se keulamoottorin niin kuin virtakaapelit, siellä olisi tiedonsiirtokaapelia varten ja sitten siellä olisi elektroniikan omaa virtaa varten kaapelit. Ja tämä tuntuu olevan edelleenkin todella monelle niin vaikea ymmärtää se asia, eli me tehdään aivan liian pieniä putkituksia, me tehdään liian vähän niitä putkituksia tai menee putkituksia ollenkaan. Ja jos me ajatellaan vaikka jotain Garminin RJ45 johtoa, missä on todella iso se liittimen pää, niin me tarvitaan käytännössä 40 millinen putki sinne, jolloin se putken koko pitäisi olla mielellään 50 tai jopa 60 milliä. Me varmasti saadaan pujotettua se ethernettikaapeli sieltä läpi. Ja vielä oikeastaan olisi semmoinen tekninen asia tähän, mikä mua itteeni aina heittokalastusveneessä huolettaakin, myös varsinkin vanhemmissa veneissä. Eli nyt nämä ulos tulevat anturit. Eli puhutaan viistokaikuluotamme anturista, mikä tulee veneen peräpeiliin. Jos me tehdään veneeseen reikiä, niin se on aina huono asia.
me ei haluta niin kuin sitä, että me reitetään vedettä. Mä toivoisin, että varsinkin uusissa veneissä kaikissa olisi peräpeilissä jo oma, mitä mä sanoisin, niin kuin telineensä sille anturille. Se voi olla hitsattu, se voi olla liimattu tai se voi olla niin kuin tämmöinen hissi, minkä ansiosta saadaan se anturi nousee ja laskee, mutta se, että se ei olisi siinä rungossa kiinni. Eli jos me tehdään vaikka viistokaikkuanturille peräpeiliin paikka, niin se tehtäisiin sillä tavalla, että se olisi omassa levyssään, joka olisi vaikka hitsattu runkoon kiinni, koska me ei haluta missään tapauksessa, että kukaan tekee vesilinjan alapuolelle minkäännäköisiä reikiä. Ei edes pieniä ruuvinreikiä, koska ajan saatossa nekin muuttuu vaarallisiksi tai ainakin vähintäänkin semmoiseksi, että ne aiheuttaa siihen veneeseen lievää vesivahinkoa sillä, että se pääsee sinne rakenteisiin kulkemaan se vesi. Jos esimerkiksi joku ruuvi hajoaa sieltä tai suorastaan ruostuu hajalle, niin sen takia olisi se, että se laitettaisiin se anturi semmoiseen kohtaan, että se olisi itsessään veneessä totta kai kiinni, mutta erillisessä levyssä. Venemessulta täytyy nostaa yksi vene ehkä vielä vähän paremmin esille, eli se on tämä uusi AMT, joka messu perjantaina niin julkistettiin ensimmäisen kerran. Ja mun mielestä tämä vene on siinä mielessä ihan loistava, eli tämä on tehty monipuoliseen kalastukseen suomalaisille. Tämä ei ole valmis. Mä oon myös heille sanonut omia mielipiteitäni tästä veneestä. Tämä ei ole täysin valmis, mutta on ihan loistava aihio ja tämä on oikeaan suuntaan menossa. Ja mun mielestä on tärkeää erotella se asia, että kun me puhutaan kalastusveneestä tai vaikka heittokalastusveneestä tai me keskustellaan vaikka uisteluveneestä, että ne on kuitenkin erilaisia veneitä, vaikka mä haluaisinkin samoja asioita niihin kaikkiin. Totta kai jos me ollaan jigikalastajia, niin me ehkä halutaan tietynlaista niin kuin jenkkityyppistä venettä, niin kuin trakkerit tai lundit tai alpat tai visionit tai näin poispäin. Sitten taas toisaalta uistelijat haluaa tiettyjä ominaisuuksia ja meritaimenen kalastajat haluaa tiettyjä. Mutta nyt jos me ruvetaan näitä veneitä perkaamaan sillä tavalla, että me etitäänkin enemmän semmoista kalastusvenettä, mikä on hyvin lähellä sitä heittokalastajaa, mutta jonka voi vaikka myös muokata sitten sopivaksi siihen meritaimenen kalastukseen tai uisteluun, niin mun mielestä täytyy nostaa esille se, että tämä AMT on hyvin, hyvin lähellä sitä, mitä se niin kuin tällä hetkellä parhaimmillaan voi olla. Hyvin pieniä muutoksia mä tekisin tähän veneeseen, mutta mä olisin täysin valmis ottamaan tämmöisen veneen itselleni käyttöön. Yhtä lailla kuin mä olisin valmis ottamaan alvan tai esimerkiksi lundin, jota mä nytkin käytän. Mutta mun mielestä suunta on oikea ja mä oon tosi tyytyväinen siitä, että suomalaiset valmistajat on menossa tähän suuntaan. Mä en halua veneeltä kauhean suurta kokoa, eli joku Busterin XXL, XL, Magnum, tämmöistä kokoluokan veneet, ne ei mun omaan käyttöön sovi. Mä haluan sen kokoisia veneitä itse, että ne on helppoja käsitellä, me voidaan trailata niitä, laskea ja nostaa helposti, se ei ole hirveän suuri ongelma niin sanotusti trailata sitä venettä. Mä haluan, että se on kätevä käyttää, varsinkin täsmäkalastuksessa, niin se liian suuri vene ei ole mun mielestä missään tapauksessa niin paras asia. Se, että sulla on kookas vene, niin se ei aina ole se oikea juttu. Mutta se, että miksi mä tykkään tästä AMT:stä, niin tässä on otettu todella paljon huomioon nyt heittokalastajan tarpeita. Ensimmäinen on totta kai se, että mä tykkään, että täällä ei ole kova muovi tai metallilattia. Mutta tämä on myös semmoinen, mistä mä oon heiltä toivonut jo tässä, että mä toivoisin, että täällä olisi niin kuin mahdollisuus siihen, että me saataisiin edes yhteen tai kahteen Suomi-malliin, niin saataisiin se mattovaihtoehto. Ja toivottavasti tämmöiseen tulee matto jossain vaiheessa, mutta onneksi tämä on myös semmoinen vene, että ei mikään äärettömän vaikea matottaa, mikäli semmoisen haluaisi tehdä. Ja se toinen asia tässä on se, että tässä on sumppu ja se tulee vakiona. Se on mukana kiertovesisumppu ja sen lisäksi tässä on vapalaatikko. Eli me saadaan nyt nämä kaksi tärkeää asiaa, heittokalastajan asiaa, niin siihen samaan veneeseen me voidaan niitä kaloja pitää siellä sumpussa, päättää, että otetaanko vai ei oteta, me voidaan elvyttää niitä ja ne pysyy tuoreena, mikä ne halutaan viedä ne kalat kotiin. Kolmas asia on se, että AMT:ssä on pulpetti niin tasainen, eli me pystytään helposti tähän laittamaan niitä lisänäyttöjä.
meidän ei tarvitse ostaa sitä kyseistä näyttöä, minkä se tehdas tai valmistuttaja nyt tarjoaa, vaan meillä on tarpeeksi tasainen pulpetti ja me pystytään siihen hankkimaan just sen kokoiset näytöt, kun me halutaan. Meillä on myös visiirin yläpuolella ja sivulla kulkee putki, eli meillä kulkee se tuumainen putki, jolla me saadaan sitten laitettua vaikka rammin kaidekiinnikkeillä niin näyttöjä kiinni, tai jos me halutaan se pulpetti pitää vapaana, niin ne pystytään tiputtamaan rammin kiinnikkeellä ne näytöt sieltä kaiteen yläosasta alaspäin, kun meillä on pulpetissa kuitenkin sitä laskupinta-alaa. Meillä on visiiri, joka on lyhyt, eli sivuvisiiri ei ole pitkä, vaan se on lyhkäinen, se suojaa sen, mikä se tarvii. Mutta sen lisäksi me voidaan sitä live-anturitelinettä käyttää. Se on iso asia. Meillä on heittotaso edessä, me pystytään nousemaan sen perusveneen pohjalinjan yläpuolelle tarpeeksi paljon. Me saadaan sinne laitettua tavaraa sinne laatikoihin. Me voidaan piilottaa sinne niin sanotusti tavaroita kuivaan tilaan, jolloin meillä on aina vaikka vaihtovaatteita. Tai että meillä ei mitkään kassit pyöri jaloissa. Tai meillä on eväät suojassa. Meillä on pienrasioita seuraavan reissua varten. Me ei välttämättä tarvitse aina kaikkea pitää esillä. Meillä on myös heittotaso takana, mikä on hyvä asia, että taas päästään korkeammalle, kun ruvetaan kalastamaan. Ja jos esimerkiksi live-kalastusta harrastaa ja kuljettajan takana on kaveri, joka heittää livellä, niin se pystyy nyt seisoo korkeammalle, joka se näkee huomattavasti paremmin se heittolinjan ja pystyy reagoimaan sen kalan kanssa myös, ettei esimerkiksi siimat nyt satu olemaan heti anturitelineessä tai potkurissa, eli sulla on paljon enemmän niin sanotusti liikkumatilaa siellä takana. Jos puhutaan niistä muutoksista, mitä mä tähän veneeseen oikeastaan haluaisin tehdä, niin täytyy ymmärtää, että tämä on tuplapulpetellinen vene, jolloin tuohon pulpettien väliin me saadaan laitettua ovi. Mä tahtoisin sen oven siirtyvän sisäänpäin. Eli mä haluaisin tehdä siitä ovesta semmoisen, että se ei aukea tuonne heittotasoon päin. Se on mahdollista tehdä ihan suhteellisen pienilläkin ratkaisuilla, että se ovi on joko kaksiosainen, jolloin alaosa tulee kääntyä tätä toista pulpettia vasten ja yläosa kääntyy esimerkiksi toisen pulpetin ikkunaa vasten. Tai sitten koko ovi kääntyy tänne sisäpuolelle. AMT:llä on tehty semmoinen muutos siihen normaaliin perinteiseen oviasiaan, että sen oven saa kokonaan irti. Se kääntyy tuonne heittotason suuntaan, mutta se on myös mahdollista irrottaa kokonaan. Eli se voi laittaa tuonne vaikka takapenkin alle, heittotason alle suojaa. Mutta mä itse olen enemmänkin sen kannalla, että mä saan sen oven aina kiinni, kun mä lähden liikkeelle, mutta on tärkeää, että se ei missään tapauksessa tulisi heittotason puolelle, koska sillä me helposti estetään se sumpun käyttöön ja sitten se on siellä edessä, kun me liikutaan. Se toinen asia on sitten tässä niin sanotusti pelkäjän puolella, eli toisen pulpetin puolella, niin on käytännössä nostettava ovi kanssa irti. Eli se ei ole semmoinen ovi, mikä me saadaan avattua, vaan se on ovi, mikä nostetaan kokonaan pois paikalta. Ja sen jälkeen me päästään käsiksi, mitä siellä laatikossa on tilaa. Mä ehkä kuitenkin vielä tekisin sen sillä tavalla, että se olisi ihan fyysinen ovi, jolloin me saadaan se pidettyä aina sille kiinni tai auki, mutta se on aina omalla paikalla, että meillä ei olisi mitään ylimääräisiä osia, mitkä täällä veneessä pyörii. Mutta tämäkin on suhteellisen helppo varmasti muuttaa ja tehdä siihen oviin, mikä siihen haluaa. Ja toivottavasti tulevaisuudessa nostettavan, pois otettavan oven sijasta on ihan kunnollinen ovi. Se voisi esimerkiksi omassa käytössä niin olla parempi semmoinen haitari-ovi, joka menee paljon pienempää tilaa, eli se ei aukea myöskään sinne veneen sisäpuolelle, vaan se taittuu esimerkiksi toiselle puolelle. Mä tykkään tässä AMT:stä takaosasta, eli se heittotaso on iso. Ja mä tarkoitan sillä sitä, niin että jos meillä on vaan sen penkin levyinen heittotaso, niin mä kutsun sitä niin kalastajan tappajaksi sen takia, että sieltä tullaan helposti kaatumaan, kastutaan ohi siitä heittotasosta, niin tullaan kaatumaan tänne veneen puolelle tai pahimmassa tapauksessa kaadutaan taaksepäin. Eli se heittotaso on suhteellisen iso, siinä on helppo liikkua, siinä on helppo niin sanotusti tanssilattialla olla ja kalastaa, haavita kalaa esimerkiksi, mitata ja vapauttaa. Ja se heittotason ei saisi olla liian pieni takana. Edessähän meillä on jonkun verran aina turvaa, koska meillä on siellä ne laidat, meillä on nämä pulpetit siellä edessä, mistä voidaan ottaa kiinni. Meillä on myös keulakoneet ja muut. Siitä tippuminen on vaikeampaa, mutta takaheittotasolta tippuminen on yllättävänkin helppoa. Niin sen takia on mun mielestä todella tärkeää, että se heittotaso on tarpeeksi iso, tukeva.
sen muutoksen, minkä mä tähän tekisin, niin kuin varmasti melkeinpä suurimpaan osaan tämän tyyppisistä veneistä on, että se takalaita, niin sitä ei ole olemassakaan. Eli se heittotaso jatkuu semmoisenaan tasaisena aina sinne veteen asti. Ja se aiheuttaa sitten helposti sen, että nyt jos me laitetaan se jikirasia siihen, niin se unohtuu siihen, esimerkiksi siihen takatasolle. Ja me lähdetäänkin sitten plaaniajoon, niin sitä jikirasiaa ei enää tule koskaan löytymään. Eli ne tavarat, mitkä siellä on, ne liukuu niin sanotusti siitä takatasosta yli ja veteen. Ja sen takia mä tekisin aina sinne pienen esteen, mikä estää näitä tavaroiden liukumista. Se myös estää sitä tuulta. Eli se tuuli ei pyörähdä suoraan siihen heittotason pintaan niin helposti, vaan se pysyy aika stabiilina. Et jos sä laitat sinne vieheitä tai laitat sinne rasioita, niin ne ei ole niin sanotusti vedessä. Se on hyvä asia tässä veneessä, että me saadaan otettua heittopenkkejä tänne. Et varsinkin jos keulakonetta halutaan käyttää, niin jalkapedaalilla. Ja on tärkeää, että meillä on heittopenkki edessä, koska mä en pysty ainakaan seisomaan yhdellä jalalla ja taiteille toisella jalalla sitä jalkapedaalia. Mutta se on myös fyysisesti aika rankkaa muutenkin, että se käy selän päälle. Mutta sitten jos meillä on heittopenkki, niin me pystytään istumaan siihen heittopenkillä tai nojaa siihen, jolloin se on huomattavasti helpompi sitä pedaalia käyttää. Ja sama asia takana. Mä tykkään siitä niin, että kun mä jikailen muuta, niin mun ei koko ajan tarvitse tasapainoilla, varsinkaan silloin kun on enemmän tuulta, vaan että mulla on se heittopenkki, mihin mä pystyn nojaamaan. Se, minkä mä toivoisin Suomi-veneisiin ja kaikkiin muihinkin veneisiin tulevan, on tämmönen salttikalastuksesta opittu tuki, eli sinne taakse. Me voidaan vaikka puhua siitä nyt Suomessa vesisuksitukena tai mikä tahansa se ikinä onkaan. Mutta tämmöinen tuki, mikä on metallinen putki, joka suojaa periaatteessa sitä niin, että sä et horjahda siitä takatilalta pois. Ja jos on kova aallokko, niin sulla on jopa mahdollisuus sitten kiinnittää siihen metalliseen putkeen. Mutta salttikalastuksesta käytetään paljon, eli siihen nojataan. Ja se nojaaminen on, se helpottaa äärettömän paljon sitä kalastusta, kun se ei ole pelkästään semmoinen, että sä koko ajan tasapainoit, vaan sä voit periaatteessa nojata, vaikka sitä aallokkoa olisikin, niin se helpottaa sua fyysisesti erittäin paljon. Ja se, mikä täytyy tähän loppuun vielä tästä AMT:stä sanoa, mä tykkään siitä, että meillä on alumiininen alaosa veneessä, että vene on tehty alumiinipohjalle. Ihan samalla tavalla kuin kaikista muistakin alumiiniveneistä, eli silloin kun me rantaudutaan useasti tai liikutaan alueella, missä on paljon kiviä, niin se alumiini suojaa sitä venettä. Ja se tekee sitä huomattavasti kestävämmän, arvokkaamman ja laadukkaamman. Ja se toinen osahan tulee sitten sieltä, että siellä takana on esimerkiksi hitsattu oma pala sille anturihissille tai anturitelineelle, eli me ei tarvitse niitä reikiä tehdä siihen veneen runkoon, vaan ne kaikki kiinnitykset tehdään siihen erilliseen hitsattuun osaan, joka on fyysisesti irti siitä rungosta. Se tekee jälleen kerran sitä, että me ei niin sanotusti peräpeilistä pääse tekemään mitään korkkaavaa kohtaa, vaan se anturihissi ja anturikiinnike saada tukevasti rungosta erilliseen osaan kiinni. Kaikista näistä venemessuveneistä niin mä nostan AMT:sta 175 ylös esille ihmisten ajatuksiin. Ja sitten se toinen, minkä mä haluan nostaa esille, niin on noin alpat. Ja niin kuin on aikaisemminkin ollut monessakin yhteydessä puhetta, niin mä puhun alboista tai mistä tahansa jenkkityyppisistä veneistä, niin mä itse käytän noin 5 metrisiä, eli 4,5-5 metrin veneitä. Mä en itse näe semmoisille melkein 6 metrisiä tarvetta. Mä suosittelen, että Visionin, Alpan, Finvallin, tämän koko luokan veneitä kannattaa käydä tutkimassa ja katsomassa, koska ne on heittokalastukseen, varsinkin heittokalastukseen, niin yksi parhaimpia veneitä, mitä markkinoilla tällä hetkellä on. Mä oon edelleenkin jenkkiveneiden ystävä. Jos löytyy trakkareita tai löytyy lundeja, niin älä pelkää sitä niittivenettä, käy kattoo silti niin. Without walking all alone.
on my own. Run from my heart, run from a storm. Run for my life, run for my own. Run for a place in my heart where I fight against my demons. These days controlled by you are nothing. I will never be a part. These days you put me in are nothing. Are nothing. Sitten jos mennään 460 Albaan ja katsotaan hiukan sitä Albaa, mitä se on sitten tehty. Nyt on tähän asti oikeastaan käyty läpi näitä veneitä, mitkä on enemmän tai vähemmän niin melkein raakaversioita, eli niissä ei hirveästi ole vielä asennettuja tavaroita. Mutta jos me katsotaan nyt tämmöistä 460 Albaa, tuplapulpetillista Albaa, niin me voidaan hiukan tutkia, että mitä täällä on. Ensimmäinen asia on se, että tässä on Carmenin 16-tuumainen näyttö, mikä on laitettu tähän pulpetille. Ja täytyy muistaa, että 16 tuumaa on aika iso näyttö. Yleisin näyttö, mitä käytetään, niin on 12 tai 10 tuumaa nykyaikana. Tietenkin edelleenkin myydään paljon ja asentaa paljon 9-tuumaisia näyttöjä. Mutta tässä on 16-tuumainen näyttö ja siinä vieressä on 9-tuumainen näyttö, jossa on sitten tässä tapauksessa nytten livescope. Mä ei tiedetä ihan välttämättä, että minkälainen setup on sitten tämän veneen omistajalla tämän jälkeen, kun messutetaan lähtee vesille. Mutta mä itse laitoin tuohon demot pyöriin nyt silleen, että mulla on 9-tuumaisessa näytössä on livescope ja 16-tuumaisessa näytössä on sitten karttaviisto ja CV-näkymä. Se toinen, että tähän on laitettu nyt Fusionin musiikkilaitteet, eli meiltä löytyy erilliset kaiuttimet, radiovahvistin ja meillä on vielä täällä erillinen ohjainkin, eli tuo Fusionin musiikkilaite on laitettu tuonne niin sanotusti kanssamatkustajan paikalle, mutta oma ohjain löytyy myös sitten täältä pulpetista ja kuljettajalta. Keulakoneena tässä on laitettu nyt Garminin Krakeni ja keulanäytöksi on laitettu GPS-mappi. Samalla tavalla täällä meidän oikealla puolella kuljettajan vieressä niin on sitten Krakenin ohjain. Ja kaikki nämä näytöt on laitettu yhteen, jolloin keulanäyttöäkin pystytään käyttämään ihan yhtä lailla keulasta tai me pystytään käyttämään sitä täältä. Eli nyt jos ajatellaan silleen, että meillä on Krakenin anturi on laitettu kiinni tuohon keulanäyttöön, niin me pystytään katsomaan sitä samaa näyttöä tältä näytöltä, että me voidaan mennä tonne näytölle katsomaan, mitä peräpeilissä oleva viistoanturi näyttää. Ja jos meillä on useampi live, eli jos meillä on live tuolla keulakoneessa kiinni sekä live tässä meidän kuljettajan vieressä, me pystytään myös niitä katsoa kaikista näistä näytöistä. Ja se tapahtuu hyvin yksinkertaisesti sillä, että meillä on RJ45 networkki, Ethernet-johto näiden laitteiden välissä, jolloin sen jälkeen kaikki laitteet luulee olevansa samaa laitetta, jolloin mitä tahansa me tallennetaan mihinkin näyttöön, me saadaan näkyä ne kaikista muistakin näytöistä. Mun mielestä tämä starttiakun ja näiden päävirtakatkaisimien paikka on tehty hienosti, eli ne ei ole missään tuolla takana. Mun omassakin käytössä olevissa veneissä niin se ongelma on vähän se, että mä oon aina piilottanut ne päävirtakytkimet sinne taakse, eli tankin viereen tai missä on laturit. Tästä ne on löydettävissä heti tästä meidän pulpettien välistä. Se helpottaa sitä käyttämistä, ei tarvitse aina koluta sinne jonnekin takatuhdon alle, vaan kun me tullaan veneelle, me vaan käännetään ne päälle ja kun me tullaan pois veneestä, niin me vaan käännetään ne pois päältä. Sitten tämä paljon puhuttu ovi, eli nyt kun meillä on tuplapulpetillinen vene, mikä on hyvä. Se on hyvä siinä mielessä, että tämä tuplapulpetillinen vene suojaa sekä kuljettajaa että se suojaa kanssamatkustajaa. Myös täällä takana istuvia se suojaa hyvin. Ja vaikka mä itse onkin sen yksipulpetillisen ystävä, niin mä ymmärrän tämmöisen veneen erittäin hyvin. Mulle se vaan se yksipulpetillinen on sen takia parempi ja tärkeämpi. Mä oon kuitenkin loppujen lopuksi aika hyvä kelin kalastaja. Mä en ole ihan semmonen, että mä välttämättä ihan kauheeseen sateeseen tai tuuleen nyt niin mielelläni lähtisin, jotenka mä en välttämättä sitä suojaa ihan niin paljon tarvii. Ja sitten toinen asia, että yksipulpetillisessa veneessä niin meillä on paljon enemmän kulkemiseen tilaa. Eli jos meillä on useampia kavereita veneessä, niin se tila on useammalla enemmän. Mutta mä ymmärrän todella hyvin nämä tuplapulpetilliset veneet. Mutta se on tärkeää, että nyt kun meillä on esimerkiksi tämä ovi, niin tämä ovi aukeaa itse asiassa tuonne vierus kanssamatkustajan pulpetin eteen ja taittuu. Eli nyt me saadaan se tarvittaessa aina käyttöön. Meidän ei tarvitse sitä nostaa mihinkään, meidän ei tarvitse sitä hirveästi väistellä, vaan se on todella asiallisesti ja helposti laitettu tuonne syrjään.
Seuraava oikeastaan iso asia on se, että meillä on nämä lyhyet sivulasit. Eli nyt nämä sivulasit, niin totta kai ne on hyvä, että ne suojaa veneessä kuljettajaa ja kanssamatkustajaa, mutta se ei saa missään tapauksessa olla se syy, minkä takia me ei pystytä käyttämään live-anturitelinettä. Ja nyt kun meillä on tarpeeksi lyhkäinen sivulasi, niin meillä on mahdollisuus käyttää live-anturitelinettä. Ja meillä on mahdollisuus käyttää live-anturitelinettä sillä tavalla, että me ei tarvitse kurkottaa tänne taakse, ei kurkottaa eteen. Eli me pystytään luontaisessa asennossa olla. Me voidaan katsoa meidän näyttöjä, me totta kai havainnoidaan tätä muuta aluetta, ja sen lisäksi me voidaan käyttää jouhevasti live-anturia seurataksemme jotain tiettyjä kohteita. Vaikka monesti sanotaan sille, että laita se kaukosäädin kaulaan, niin mä oon taas vähän sitä mieltä, että olisi mahdollisimman hyvä, jos ei siellä kaulassa aina niin paljon roikkuu. Sen takia mä useasti tykkään esimerkiksi tiettyjen keulamoottoreiden mikrokaukosäätimistä, koska ne on kevyimpiä. Vaikka ihmiset tykkää tosi paljon vaikka Minkotan kaukosäätimestä tai ne tykkää tästä Garminin kaukosäätimestä, niin me loppujen lopuksi käytetään tätä aika harvoin. Ja sen takia mulle esimerkiksi nämä kaukosäätimet, milloin ne pyörii pulpetilla, milloin ne on viereisellä penkillä, milloin ne on heittotasolla, niin sen takia, jos on mahdollista veneeseen laittaa kaukosäätimen pidike, me pystytään tästä ohjaamaan, me pystytään helposti ottaa se käyttöön ja se on aina jossain tietyssä paikassa. Me tiedetään, että se löytyy tästä vierestä, koska loppujen lopuksi niin aika harvoin mä menen tuonne keulaan kaukosäätimen ohjaamaan. Että jos mä haluan vaikka ajaa jotain linjaa pitkin tai haluan ajaa kartan mukaisesti jotain aluetta pitkin, niin mä ei yleensä istun tässä näin. Niin tää on pieni asia, mutta suosittelen, että kaukosäätimellä laitetaan oma paikka, mistä se on helposti saatavissa. Ja niin kuin aikaisemminkin on puhuttu, niin Albahan on iso vene, vaikka puhutaan vain 4,5-metrisestä veneestä, eli pyöreästi 4,5-metrisestä veneestä. Eli meillähän on paljon täällä esimerkiksi säilytystilaa, mikä auttaa erittäin paljon siihen, niin että me voidaan tänne säilöä. On se sitten vaihtovaatteita, sadevaatteita tai toisten kalapäivien materiaalia, mitä me halutaan niin käyttää, mutta ei just nyt tarvita. Ja se on hirveän tärkeää, että meillä on sellaiset veneet, että nämä on mahdollisimman leveät täältä takata. Että meidän ei niin sanotusti, jos meillä on 2-3 kaveria täällä kalassa, niin me ei tarvitse hirveästi töniä toisimme, että me pystytään kaikki kalastamaan. Mut mä en myöskään halua sitä, että mulla itsellä on irtonaisia kasseja tai pusseja pyörimästä ja jalossa, että niille pitää löytyä mahdollisimman hyvistä säilytystilaa. Että tässä Alban etuosassa on useita laatikoita, mihin me saadaan laitettua tavaroita ja missä ne pysyy järjestyksessä. Samaten meiltä löytyy täältä vetolaatikko täältä takaa ja meiltä löytyy vapalaatikot täältä sivuilta. Ja sitten ei pidä unohtaa, eli meillä on hyvä sumppu tässä meidän pulpettien edessä, jolloin me saadaan pidettyä niitä kaloja myös freshinä ja vereistetään ne vasta sitten ihan loppupäivästä eikä verestä liian aikaisin. Yksi hieno ominaisuus näissä alboissa on nuo valot. Eli nyt kun me kalastaa hämärässä, varsinkin kun mennään sinne elosyyskuulle ja päivät saattaa kuitenkin venyä ihan sinne hämärän rajalle tai jopa pimeäseen asti, niin ne valot, mitkä löytyy nyt itse asiassa keulan sivusta, ne on laitettu piiloon sillä tavalla, että ne ei häikäse, mutta ne valaisee tarpeeksi, että tämä veneessä pystyy liikkumaan turvallisesti. Se on ehdottomasti sellainen asia, mitä monen kannattaa harkita. Tuodaan niitä LED-valoja näihin veneisiin mahdollisimman paljon. Laitetaan kytkimet niille, me ei tarvitse niitä koko ajan käyttää, mutta silloin kun me ollaan niin sanotusti vesille menossa myöhään syksyllä ja tullaan illallaiset pois, niin se auttaa sitä veneessä oleskelua ja kalastamista ja rantautuessakin paljon. Tämä vene omistaa tehnyt muutamia tärkeitä asioita. Eli yksi on se, että esimerkiksi tuo keulamoottori, niin vaikka se keulamoottori on tukeva ja vaikka se on sellainen, että kun se käännetään lepoasentoon, niin se ei siitä niin sanotusti tule hajoamaan tai tippumaan mihinkään alas, niin on tärkeää, että se keulamoottori kuitenkin tuettaa sitä venettä vasten, jotta se ei pääse se rikiputki kauhean paljon nitkuttamaan. Mitä enemmän se pääsee nitkuttamaan, se enemmän se aiheuttaa sille ajan saatossa sille keulamoottorille ongelmia. Eli tähän veneeseen on laitettu, koska tässä kulkee kisko, eli täällä veneen reunassa kulkee koko matkalta kisko, niin on laitettu rammin kiskokiinnike. Ja siinä on tämmöinen koura, mikä lukitsee sen keulamoottorin rikiputken siihen kouraan. Ja nyt me lähdetään plaania jo, tai me trailataan venettä
niin nyt me saadaan se siihen kiskoon kiinni tuo keulamoottori ja suojataan sitä, että se ei pääse hajoamaan. Se nitkuttaminen on kuitenkin pitkässä juoksussa sille tiivisteille ja vaihteistolle aina ongelmallista. Mä itse tykkään tuosta noin, että tässä veneessä esimerkiksi on heittopenkki ja meillä on siellä se jalkapedaali. Jalkapedaali tekee sen, että se vapauttaa meidän kädet, eli meidän ei tarvitse niin sanotusti pitää kaukosäädintä kädessä ja laittaa taivasankkuriin tai tehdä siirtymiä. Me pystytään kaikki tekemään tuolla meidän jalkapedaalilla. Mutta minä, aika harva moni muukaan, pystyy seisomaan käytännössä yhdellä jalalla ja ajamaan jalkapedaalilla. Se on tosi hankalaa. Sen takia esimerkiksi monestikin jenkkiveneissä, mennään me nitroihin tai rangereihin, lundiin, trakkareihin, niin siellä on keulassa on jalkapedaalille semmoinen syvennys, eli kun se laitetaan sinne syvennykseen ja laitetaan se pedaali, niin silloin on helpompi seistä tuolla heittotasolla ja käyttää sitä jalkapedaalia, koska sun käytännössä jalat on samalla tasolla. Mutta nyt jos meillä on tämmöinen vene, missä meillä ei ole sitä syvennystä, niin toi penkki on ihan ehdoton. Mutta se tekee myös sen, että nyt meillä siihen penkkiin päästään nojaamaan ja päästään istumaan. Ja se muutenkin auttaa sitä, että ei niin sanotusti mene jalat tai alaselkä jumiin. Ja se on erittäin kätevä tuo jalkapedaali, mutta Suomessa sitä harvoin käytetään. Ihmiset ei ole vaan tottunut sitä käyttämään. Mä uskon, että jos keulaa laitetaan tuommoinen oma heittopenkkisä ja siihen laitetaan jalkapedaali, niin todella monet yllättyy, mitä mukavasta on käyttää. Ja sitten tosiaankin se seuraava asia tästä keulasta on se, että tuonne on laitettu keulanäyttö, jolloin se keulassa oleva kaveri ei tarvitse huudella, että mitä tapahtuu missäkin, se näkee koko aika. Samalla tavalla esimerkiksi Predator Mastersissahan Tikkanen kalasti paljon silleen, että se oli siellä heittopenkillä ja vertsutti niitä isoja haukia ja kuhia. Ja ihan yhtä lailla, jos me ollaan ahventa tai kuhaa jikaamassa rinteestä, niin täällä voi olla liveantturi osoittamassa tiettyyn suuntaan, mutta keulassa oleva kalastaja voi keskittyä katsomaan, että missä ne kalat on tai miltä ne näyttää, miltä etäisyydeltä ne on, minkä kokoisia ne on. Ei sen tarvitse huudella välttämättä ne taakse, mitä siellä näkyy, mitä siellä on. Eli se keulanäyttö helpottaa todella paljon. Mutta ihan samalla tavalla, jos mä yksin esimerkiksi kalastelen, jikailen, on tosi mukavaa sille, että mun ei tarvitse heittää koko veneen yli. Ja vaan helposti meenkin sinne keulatuhdolle, heittotasolle kalastamaan ahvenia ja kuhia. Eli silloin kun me jikataan pohjalinjasta, me kuitenkin tehdään sitä heittoa ja tehdään kymmeniä, satoja heittoja ja kalastaan aika tarkastikin sitä aluetta. Me ei välttämättä tarvii niin sanotusti katsoa koko ajan sinne niin livelle, että mitä siellä näkyy. Mutta silloin mä menen useasti sinne keulalle ja keulassa kun on näyttö, niin mä voin keskittyä siihen kalastamiseen ja mä näen koko ajan vähän se pääpiirteisen kuva, että mitä siellä keulan suunnassa on tai tietyssä suunnassa, mihin mä haluan heittää. Mut nyt täytyy sanoa, että messut alkaa olla ohi. Tää on ollut ihan loistavat 10 päivää. Mä oon päässyt näkemään taas jälleen kerran hienoja veneitä. Ei pelkästään heittokalastusveneitä. Mä tykkään myös noista huvipursista ja daycruisereista, koska ne on hienoja, ne on tyylikkäitä. Mä viihdyn niissä ihan loistavasti. Ja täytyy sanoa, että kun pääsee vesille, niin se on jo puolivoittoa. Se aina pelastaa päivän, kun saa olla mökillä tai saa olla kalassa tai saa olla vaan huviveneilemässä. Mut nyt nämä messut alkaa nyt pikkuhiljaa ohi ja me odotetaan kesää ja nähdään ihan pian vesillä. Run for my life.